kävit tuo. Mä vaikka katsoin kippuun kohta. Siinä on sun koti. Transformers. Jack. Nyt näkee vielä kokonaan. Mitä onks se? Hyvin vittu. Ei paska. Oi vittu. Vedään putkeen vaan. Ei se toimi näin. Ei tätä voi kuvata näin. Eihän Juuso. Mikä? Eihän tätä voi kuvata näin. Tätä ihan eri tyyli. Niinpä. Se kuvaa koko. Ai joo. Anteeksi. Hei, otapa sillä, että pysäätä se ja ota kuvaa sitten.
Sulla meni erikoinen perski. Wow. Se kaso oli passi. Kesu miehi. Eli... Vittu. Sä tunsit mut aiemmin, Markku. No joo. Vittu. No mutta Juuso, kuka on kirjoittanut seitsemän veljestä? Tämä aika on mun kerran. Mutta Teemu, Suomen kansalliskirjailija. Siihen sanon. Joonas. Mut hyvää viinaa tää on.
Mä nukuin vähän nukuin taikkari. Okei. En nyt säikähtänyt. Onks sä Oskari? Ei, kun mä oisin poika. Onks sulla kivekset? Ei, kun mä kyrry. Onks sulla koira? Ei, kun mä kissa. Onks sulla syöpä? Ei, kun mä kasvaa. Onks sulla Juha? Ei, kun mä Luha. Onks sä Mauno Koiviston kaveri? Ei, kun mä oon Pertti Haapajärvi. Joo, vittu tuli. Hei. Tule. Siitä rokkari. Pois. Saatana. Ei vittu. Ei nyttele vivuksia. Mä oon niin monesti revähtänyt. Hey, Kermit. Hey.